Moikka, tervetuloa! Jääkaapista. No ainakin täältä täytyy kauramaitoa. Tää on ihan pakollinen kahvi, paljon parempaa kuin tavallinen maito. Mitäs täältä? Sitten löytyy kotimaista ruokakermaa. Kastike ei oo mitään ilman kermaa. Mitäs sit löytyy? Rainbown mansikkahilloa. Totta kai lettujen kanssa pitää sitä olla aina jääkaapissa. Tehnyt sinne jo ostoslistaa. Joo, tässä oikeastaan näkyy nyt kaikki, mitä ajattelin tilata. Siellä on vähän wokin aineksia ja sitten vähän mysliä ja ajattelin leipoa sämpylöitä, niin täällä on kaurajauhot. Ja nyt mulla onkin itse asiassa täällä kaikki valmiina. Sitten mä menen tuolta tilaa. Joo, ja nyt mä vaan sitten lähetän tän tilauksen. Ja huomenna sit vaan Prismalle illalla hakemaan tilausta. Kun me ruvetaan keräilemään, me löydetään asiakkaan tilauslappetilta sovelluksesta. Tää sovellus ohjaa meitä hyvässä järjestyksessä keräämään nämä asiakkaan tuotteet meidän myymälästä. Täältä Emilian ostoslistalta löytyy Myllärin gluteiiniton kaurajauho. Asiakkaiden ostokset tänne kylmiöön. Kotiin kuljetuksen lähtevät tuotteet on meillä tuolla erilleen. Noutolokerikot löytyy tästä ja sinne lokeroidaan sitten asiakkaiden ostokset ja kaikki pakasteet vie sitten pakkaseen ja lokeroidaan siellä sitten omiin lokeroihinsa. Mun tilauksesta tuon tekstiviestin, missä näkyy toi ovikoodi, mikä mun täytyy syöttää tähän. Et kello on nyt 8, kun mä tulin noutaa tätä mun tilausta, mutta toi tekstiviesti tuli mulle jo 5:50, kun mä valitsin sieltä sen viimeisen aikaikkunan, että mä pystyn noutaa sen niinku 6 ja 12 väliin tämän mun ostoksen tämän päivän aikana. Kaikki lokerot täällä onkin näköjään kiinni, että mun täytyy nyt ensin syöttää tää mun lokerokoodi, minkä mä syötin jo kerran tonne oveen, niin mä syötän sen uudestaan vielä tähän. Joo, ja nyt nämä mun molemmat lokerot 19 ja 35 hälyttää vihreällä, eli mä pystyn avaamaan nää. Täällä on pakaste,